Y baja. Korjaa sä tän peliäkin. Joo. Fokus vaan. Tänne tuli sitten aika paljon porukka. No me on kohden kappi. Kolme skuadria varmaan. Okei, tähän tuli tähän meikä talolle joku katolla. Munkin talolle tuli. Mä sain atta. Lähti pois. Eikin, mutta pitää hunaare. Älä, älkää haasta. En halua kuulla sitä, että me kuole. Joo. Puske! Nohtoja. Jo tarvitsi apua? En, täällä ei oo toista. Ei oo toista, ei kuulu. Oo, varmasti tulee kohta. Joo, varmaan tulee kaveri. Joo, tässä mulla on ne päättää yksi. Joo, joku perässä. Joo. Missä yhden? Tos mun vieressä talossa sit äijä. Tai sinne se ainakin lähti, kun mä sain aseen. Joo. Tarvi haulika. Raksa. Tarvi haulika. Täällä on mulla on pumppu sinne vissi jos haluat. Tulee naata teitä. Tulee naata teitä. Tulee naata teitä. Joo, ei tuu. Peitä mun naatit ja ottaa sinne impu. Tässä, tässä. Tuolla on vihan. Sait sen. Toinen. Tää on toinen, toinen, toinen. Valitettiin. Tässä... Oi hitto, mennä sun. Hyvä, hyvä, hyvä. Otan pumppu. Otan pumppu. Missä se meni? Tässä on pumppu, tässä on pumppu. Mikä otan kyllä pumppu? Aha, me en ehtinyt ottaa. Ei tähän voi puildaa. Onks se läjä? Joo. 60. Marketeilla. Pisa hyvin shotta, niin kuulta se. Ui vaan, mulla on rippitouki. Nais. Nice. Kuka heitti klingeri? Nyt tulee tuota alhaalta, provi. Täkäsi sitä. Tuessa. Joo, mä täkäsin sitä alhaalla. Mä heitän naatteen. Ryysi. Mä heitän naatteen. Joo, siellä, siellä, joo, siellä, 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 yksi on katolla. Hitattu 80 siihen toiseen, mä oon tulossa. Joo, marketin kanssa. Ei, vittu. Tulee puskee teitä katolta, puskee katolta. Tulee siinä siilolla, tai mikä tuo. Siinä on kolme jätkää aina. Yksi tässä siilo alla. Joo, hyvä, siilo alla jäi. Kievelle kivellä. Kivellä jäi. Hyvä, merenpa. Luumi. Miks tää ota? Miks tää ota? Tarkkee. Mulla on bandage. Ovi tarvitset. Okei, okay, mä otan. Hyvä. Mulla on täällä med... Shieldi tuolla tuo. Jop. Ei vois ottaa skarriin siitä. Saanko? Kiitos. Mä oon tuon takiin. Mulla on riptikoo. Viime mennään passa. Saltiin päivän. Passa. Ilve. Annako troville? Ota trovi sieltä. Mie voi ottaa nää bandage tästä. Ota vaan. Me tarvii kuin SMG, mulla on bursti sekondarina. Hyi helvetti. Eikö täällä ollu? Sitten raksaa. Mulla on 300 puuta. Let's go. Tuolla on iso pottu tuolla päällä, mä käyn hake ton. Joo. Mä kassulle sen. Joo, mie voisin. Hyvä. Mulla on riptikoa, tulkaa tänne. Mä löydän tän nopein. Mä raksaa kyllä yhtä. 46 elo, tää on ihan hyvä peli. On, niin on. Siinä on slurppi katolla heiteksi. Siinä vieressä, siinä katolla. Joo, mikä tää on tän? Tässä se. Mullekin pitää sitä shieldia. Ota pandakkeen mukaan, ei mulla on muutakaan ilpi otettava. Mulla ei mitään hiilin mukana itellä. Mulla on kaksi mä kans löypä harmaa äsken. Sanokka jos löytyy jotain järkevää kannettavaa meikä ottaa. Me voin se slurpin vaikka se ei vielä ottaa. Okay. Joo, se joi sen jo. Joo, ah joo joo. Mennäänkö saltiin päin striftin? Kuhan lähettää riftillä. Ei tarvitse mulla kahdesta. Ja vaan mulla on sama ongelma. Me hakkaan tässä koko ajan. Onneksi tässä on paljon elos vielä. Oo. Nyt vaan kohan lähettään kohta. Tarvitsee vaan sitä ratsaa. Miltä mennä. Joo, let's go. Oletteko te valmiina? Mulla on 300. Joo. Me otan ihan, ihan huutaman puun tästä. Joo, ottakaa. Eikö mä se kuulin jonkun takana päin ampua muuttelen? Tuolla minä, tuolla minä mä haen. Onks?
onks teillä tota mediumi, mediumi? Mulla ei on, on. Tota tästä. 20 varalla, joo, kiitos. Kiitos, ai että. Onko, entäs laitti, onko? No, voisi ottaa muutama. Heitä muutama. Kiitos. Lähettää. Lähettää. Varmaan alueella. Dustissa oli jotain mayhemia ihan vitusti. Joo, Dusti ei mennä, vaan mennä tonne saakka. Mennäänkö tonne, otetaan Shadowstoneit ja jatketaan matkaa. Vai? Katsotaanko saltissa äijien? Joo. Jos näkyy, niin mennään. Mennään saltin vuorelle. Joo. Joo, tuolla äijii 20. Pull that guy back. Joo, tässä on ihan kautta. Ei mennyt itse perään päästä. Joo, ei nyt mä salas. Droppu salas. Mennään vaan. Tuolla tää vuoren päällä on yksi. Mennään. Joo, no siellä vuorolla. Siellä on hyvin high ground. Vielä 38 jäljellä, ketä ei kuole. Paljon meillä tappoi. Meillä on... Ei. Joo, se ääni lagaa mulla. Ratikse mun mikki. Vähän se. Se on. Ei se nyt haittaa, sille. Kyllä se kuuluu. Tossa alhaalla hakkaa puuta. 24. Sitä käytty kaks. Osuttu kaikki. Eikö siellä full squadi talolla. Kaksi on lovi. Joo, mekään puskettaa yhden täältä takkaan. Joo, sillä ei oo sieltii. Yks, sillä ei oo sieltii siinä. Ei vittu, mä potan näitä. Kaikki on ihan lopee. Me puske. Ei oo sieltii yhdellä. Joo, ei kenelläkään oo sieltii varmaan enää. Joo, viin. Rodeksi takaa, tossa ruslori. Joo, yks nokki. En tän. Vittu, mulla on ihan, mä oon ihan kujilla. Rauha vaan teks. Tässä boksissa on yksi. Mennään on. Mennään. Mä sain sen. Hyvä. Mä tiiän sen ketästä. Siellä vuoren päällä. Siinä on heavy. Hei, tässä on rifti. Mennäänkö rifti? Joo, rifti. Mennään, mä käytän mini. Laita, käytä. Joku tulee. Käytä. Joo, meni tuohon. Joo, siellä on kaks. Käytä rifti. Käytä. Käytä. Hyvä. Otetaanko me nää? Ei. Mennään vuorelle vielä. Toinen tiimi. Missä? Siellä joo, mennä eteenpäin. Vesti, menee pallonilla. Mennä vesti, mennä vesti vaan. Mennä pallonilla tässä vestissä. Ylös. Joo, siellä on kolme tiimiä, ei oo vertti. Mennä shifti. Tossa vuorossakin. Joo, mä tuun. Me kaikki. Hän mun vieren vuoren päälle läntää nortti. Mulla on iso potto troville. Joo. Siellä on kolme tiimiä. Joku glidaa. Joo, antaa glidaa. Siinä on se potto tässä. Joku glidas vissiin bussille, en oo ihan varma. Joo, siellä on yksi tiipi siellä bussilla. Tällas palloja. Puskee, mullu aina. Ota, ihan just. Tule. Hyvä. Pitäisikö meidän puskee vallissa? Mulla menee kuus. Mennään tonne softiin, kun siellä oli kaksi tiimiä. Mistä? Hei, täällä. Vesti. Onko tallo olla? Soutis, naikota, soutis! Tässä. Joo, minä. Me mennään tästä kerrota alas. Tässä on nobo. Joo, tää yksi jäi. Tässä toinen. Tää on lovi. Takkaa tulee lisää deksi. Tuossa kukkulalla. Hiekkakukkula. Siinä on vielä yksi. Tässä on yksi. Ei sieltä. Lovi. Hyvä. Hyvä. Kun on naatte. Nautti. Tässä puun takana afkaa yksi. Hyvä. Hei, tuleeko vielä? Onks tässä joku vielä? On. Tulee. Kivi. Lovi. Joo, se on tosi lovi. Ei sieltä. Lovi. Joo, hyvä. Hyvä, jätkät. Joku monta tappoa. Tässä on minitrovi. Mulla on minei. Mä lähtin käyttää. Okay. En tiedä, eikä ota tappoa nyt vielä. Ei, mutta kunhan voitto saa, siis siitä saa sen 5. Joo. Sama toi iso. Meidän tava voitto. Joo. Onko ottaa tästä medarin kantaa? Mä otan taas noin mini. Mie voisin käyttää medari. Käytä vaan. Mä sain käytetty riippu. Meillä nyt ei mitään hätää, että tapoissa. Ei oo.
Jotain safeista. Heavy shotgun täällä, heavy shotgun. Mulla on jo. Mie voisin ottaa, mie voisin ottaa. Ei. Lavalla. Onko parempaa SMGtä, onko parempaa SMG? Ei oo, mulla on harma. Soutis, fightaa äijen. Joo, niin on. Joo, siinä, ylhäällä. Tippu alas. Tuli alas. Joo, jutti, fall damaget. Se on toinen sieltä kanssa. Kaks siinä ylhäällä, mä sain jokin kahdesti. Me lähdetään nyt vuorelle, me lähdetään vuorelle. Mua puskee joku. Teekö sinä sitä hitaattu? Sitä hitaattu sinne sun ylhäällä puolella. Vitti hitaattu. Sieltä puskee heitä! Selkä puskee toinen. Vikki lähti karkuun. Joo, siellä on hitaattu yhtä taas vuorolla. Sieldi. Siinä on aija, siinä on aija. Joo, tää Vikki on tässä. Se jossain mun takana on. Tossa toinen mä kuolin. Mä oon jumis vittu puus. Mun selästä ampuu. Joo, täällä on kaksi tiimiä. Pystyt revaamaan jos haluat. Elompi ei pysty nosta. Tarvitsisi kilppe. Ei, mulla on tulee, kaksi tiimiä. Tulee. Yks krokki. Me joudutaan tätä takkaa tästä tän jätkää. Tää alueen ulkopuolella. Me. Joku endas se. Tää Vikki on tässä mun alapuolella. Missä tässä tää jätkää? Takaa tulee kasvaa tästä stormi. Sieltä stormin ulkopuolella on joku. Joo, mie vähän mietinkin, missä se on. Se on varmaan alhaalla tyyli. Joo, siellä alhaalla. Siellä paittaa ei. Joo, se on tuolla, joo, paittaa trapiin alhaalla. Mä sain yhden. Tuossa on yksi ihan vitun lopitus se boxissa mun eessä soltissa. Auttu, mie pusken sitä. Hyvä. Jäi. Sitten siellä alhaalla, tunneli vielä, siellä ainakin. Joo. Ja kun mie pusken, mulla on tuo. Tässä on. Se lovi. Vansatti. Saaks sen? Varo siellä on trapit sit. Siellä on trapit tossa. Tukka lähtöttä. Onks jollain jotain medkitti? Hyvä. Täällä on kultainen heavy. Mulla on täällä medkitti. Täällä on medkitti. Oliks jollain medkitti? Alue. Täällä on metkitti, tuu hakemaan. En mä pysty. Sori. Me otan metkitti. Mä sain koosin. Jätän minit! No me otan pandaket. Ota. Mulla on minit. Anna minejä. Mulla on yksi mini. Mie heitän kohta. Siin voit splittaa ne juostossakin. Alue. Ota tästä. Joo, hyvä. Se on auto, mie otan tän. Onko, mulla on pädii, pädättänkö teksi? Ei vielä. Saat tätä, juoska. Joo. Tuu kyytti. Tai no älkää, mikä tuolla, me ei mene autolla. Mie pääsen tällä paremmin. Se jätkä, hei nortti, full squad nortti, seisoskelee siinä. Joo. Onko ne kaukana? Saa mä niitä hiilejä. Ei, lähellä, tosi lähellä. Metkitti, pandake. Metkitti. Joo. Lähtivät tonne Northwestiin. Northwestissä juoksee neljä ehkä. Joo, minä. Mutta älä ammu. Dexi, haluatko sä kousin? Dexi, haluatko sä kousin? Joo. Mullakin on kousi sitten. Käytetäänkö tuplakousi, haluatteko käyttää? Käytiin jo kousi. Ei tarvi, kun mulla oli metkitti. Joo. Ne juoksee tuolla vestis kaikki, neljän squad. Joo, pitäisikö meidän mennä melkein noita Jos me lähettäis tuolla... Otellaan vaan third party tänne, ei meillä mikään hätä. Joo, ei meillä hätää. Ajatte tuota mistä kuulesta päälle. No. Hei tuolos... Onks tuota talo alueella? Ei. Toivottavasti toi vuori ei oo vika alue. Tuonne pitu vuorelle. Siellä on riftejä ainakin. Niin siellä on riftejäkin ikävästi. Ihan pädi. Paljon täällä puuta? Kolme. Mulla on 800. Haluuks sä? Joo, mie voin ottaa muutama jos kehtää. Kiitos. Pitäisikö me otettaa putiskentällä? Tähän vitun botteja. Pitäisikö mennä putiskentällä? Tähän vitun botteja. En tiedä. Pitäisikö me pikkuhiljaa lähteä kohta tonne ylös? Ei se alueella. Ei mennä. Mennään vaan putiskentällä. Tuka putiskentällä. Kunhan nyt tärkeä se voitto. Voitto ei kannata. Joo. Aha, siellä knokataan. Siellä fightataan. Ne fightaa siellä vuoraan. Vikat.
joo. Koita tiiäks killstealaa sieltä, kun snippuu. Voidaan me lähteä hakemaan. Mennäänkö me? Mutta onko vörtti? 30 sekkaa, 40 sekkaa. Ne sai ne. No lovi. Ihan varmaan. Ja vittu, mennätään vaan. Eiku, ei, täällä on vielä joku yksi yrittäjä. Niin. Vaan sä ottais täällä soolo, niin se olisi ihan kova. Mä vedän vei soolo. On. 8, meitä on 3. Eiku, ai niinku, joo, meillä on tää. Joo, sori. Me on jotenkin muista, mulla on 3. Me ollaan 3, se on kuollu. Joo, niin, mutta täällä on tää yksi. Niin, full score. Ja on siellä soolo. Laskeskeli vähän. Koittaa snipeaa mua. Nyt Robi ei hävitä peissellä sille Zerokin läijälle. Turpakin. Meijät on reunalle varma. Ne hyppii tuolla nyt. Onks niille välttämättä? Onks täällä kolme? Onks noita 3? On. Ha? On joo. Meillä on 2 tappaa. Runsasta. Hei rifti. Ampukaa ilman. Ne menee takaa. Okay. 24 hitattu. 24. 29. 25. Niillä ei oo aika huono työni. Hei, tuliko tähän? Osuin 60. Futiskentällä heittää klingeri. Ai, tässä puski on. Puski on peissi. Osuuttu 5-7. Knokki. Entä? Joo, entoni. Mitä laita aara? Yks on futiskentä päällä. Eiks joku on tässä meidän peississä? Joo, joku on alhaalla. Miten puu alhaalla? Mitä voi mee? Joo, yksi juoksee tuolla. Mitä? Nyt se on, kuulosti kuoli stormi. Joo, 120. Siellä menee. Tässä on yksi, tässä on yksi. Futiskenttä. Kuoli. Vika ja täällä. Muilla viimeinen siellä. Tässä muilla puolella, tässä basis. Joo, siellä ylhäällä. Me heitän GL siellä alle. Mä tiputin sen. Joo, me heitän GL siellä. Ei se varmaan. Mitä se häkkää? Se on one shot. Se on one shot, ei oo sieltä. Mekin osaa. Räpäättää. Noin. GG. 16 plus 9. Eli 25 plus voitto, 30 pistettä eka peli. 32 pistettä eka peli. 32 pistettä. Tää oli hyvä, tää oli hyvä, hei. Onks se suoran putkes toinen? Nyt pitää vaan päästä tässä pelissä saa 10 pistettä seuraavassa. Joo, me pitäisikö meidän mennä vähän, nyt ei mennä first drop seuraavassa, vai? Okay. Ei, me ei tarvita nyt niin.